Älä sitä kaljaa ota. Ota mieluummin minun. Joo! Tila, Taidevaatin tila, Taidevaatin tila. Teppo Tää Digistyles. Halo. Digistyles! Mulla on niin kylmä, hyvä, että missä sentään on lämmin. Sit lämmitä kaljaa ja rumia naisia. Toimii. Jari voitti. Toimii! Mikä? En mä tiedä kysyä Sakolta jotakin, silloin vastausta aina valmiina. Toimikaa junan vessa. Toimii. Niinku vihon viimeinen laite, mitä täällä kaivataan. Teille nyt se vaikka hanurissaan. No ei mahdu. Jos taas jotakin asiaa multa kysyttäis, niin mun vastaus on, että vie vittu se kamera siitä. Älä kuvaa mua. Happo Lintunen. Ja Jani Sarjassa. Nousi nurkkaan. Mikä niinku kapteeni. Ai. Ei toimi. Eikä mitä sä täällä teet? Rinkkeliput mullekin puolet. Nää on meikälle. Mitkä rinkkeliput? Nää on niin meikälle. Nää on niin meikälle. Hei, mitkä ne on? Täällä puuttuu toinen käsi. Se saatana kylmä, niin se lähti irti. Voi vittu. Tšernobylin lapset kokoontuu. ry. Rekisteröitynyt yhdistys. Tuo on rööki. Rööki. Tappelu. Kukaan ei nimitä tyhmät runkki itsensä päälle kettuttuna vitusta. Järkevee monta. No, se on ihan sun ansiota. Pakko heittää tää kysymys. Miksi paita halki style? Oli Sako idea ja Juha idea. Kaikki, jotka on tanssilla, niin ne vittu paita revittiin. Ei ollut muuta vaihtoehtoa. Vaikka käveli vaikka läpikin. Oikein!